Dokkari. Joo, joo. Mitä tästä sitten kertoi? Nuoriso-ohjaaja. On joku sen vuoden tehnyt ja joku sen vuoden vielä tuu tekeenkin. Ja kai tää työtä on. Joo, töitä mä tässä. Mulla on tässä tämmönen. Tämä on eläkelaskuri. Ei montaa päivää. Mitäs sä muuten puuhaat siellä? Mulla toi yötönyö suunnittelu aika vauhdissa. Se pitäisi saada nyt niin kuin aika lailla maaliin, niin sitten voidaan järjestää hyvä tapahtuma. Mäkin teen tässä kaikkea. Meillä on aina välillä tämmösiä palavereita, niin nyt mulla olisi tämmönen etäpalaveri ton toisen meidän nuoriso-ohjaajan kanssa, niin mennään kurkkaan, että onko hän jo linjoilla sitten tuolla etäyhteyden päässä. Kato! Ajoissa. Aika hieno juttu. Hei, mitä? Sä oot täällä ajoissa. Mitä kuuluu? Sanoppa jotain, niin kuuluu. Halo? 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 Onks sä siellä? Halo? Hei. Moikka. Halo. Mitä? Palaveria. Täällä on ollut. Joo, niin mä huomasin, mutta jotain siinä oli jotain yhteysongelmaa mahdollisesti. Niin teillä on hyviä yhteyksiä täällä työpaikalla. Joo, kyllä. Mutta asiaa.